BB-startti lähestyy ihan justiinsa. Millaisia fiiliksiä sulla on tällä hetkellä? Nyt alkoi tänään oikein jännittää ekaa kertaa oikein mahan pohjasta ottaa. Ja mä tarkistin, pääseekö näistä ikkunoista ulos, mutta ne on ruuvattu kiinni. Joo, nyt tuli ekaa kertaa semmoinen fiilis. Te olette nyt kaikki tämän viikon hotellikaranteenissa, niin miten sä oot saanut sun ajan kulumaan? Siis mä oon saanut tosi hyvin. Mä oon katsonut vaan Netflixiä ja reenannut joka päivä. Mulla on kahva kuulla täällä ja siis koko ajan joku koputtaa ja tuo ruokaa. Että kyllä, tää on ihan luksusta. Sä oot kuvallut itseäsi niin, että sä oot 40-vuotias, mutta sä elät kuin 27-vuotias poikamies. Niin mitä tää tarkoittaa? Se varmaan tarkoittaa, että mulla on 75-tuumainen televisio, josta mä tykkään katsoa väkivaltaisia sarjoja, ja siinä yläpuolella on alkuperäiset leffajulisteet Cobrasta ja Commandosta, ja mä en ole ikinä meikannut, ja tämmöisiä yksittäisiä piirteitä ehkä on, mistä nyt vitsinä tuommoinen kielikuva on tehty. Sä et ole ikinä käyttänyt meikkiä? En ikinä. Onko se semmoinen asia, mikä saat, tai oletko miettinyt, että herättääkö se keskustelua tai hämmennystä, sit kun sä menet tuonne BB-taloon? No en mä usko, että tähän 40-vuotiaan on ikinä herättänyt mitään keskustelua, niin en usko. Sitten sä oot vähän niin kuin puhunut, että sä pystyt juomaan aikuiset miehet pöydän alle, niin mitäs sitten, kun BB-talossa järjestetään juhlia, niin minkälainen juhlia sä oot? Mimmonen sä oot sitten, kun sä saat alkoholia? Varmaan vähintäänkin yhtä puhelias kuin näin selvinpäinkin. Ja sen kaikkeen hullutuksiin lähdetään mukaan ainakin kun juuan. Ja totta kai vanhana ollaisena niin isoja määriä kestetään. Et siitä ei jää kiinni. Ei olla ensimmäisenä sammumassa siellä. Et hyvät bileet on aina tervetulleita kyllä. Mikä sai sut hakemaan Big Brotheria ylipäätään? Semmoinen, mulle on 15 vuotta sanottu niin kauan, kun tämä on tullut, ystävät on sanonut, että sun pitäisi sinne mennä, ja mä oon aina sanonut, että en ikinä, mutta nyt sitten vaan kaikki loksahti, tuli tämä korona, mä jäin lomautetuksi hetkeksi tuossa, ja sitten mä irtisanouduin ja myin kämpät ja kaikki, ja näin, niin nyt vaan niin kuin kaikki oli, että lähdetään sitten tämän kautta nyt johonkin uuteen ja uuteen kaupunkiin. Oliko se asunnon myyminen ihan siis sen takia, että korona aiheutti niin paljon haasteita, että myit sä sen takia? En todellakaan. Mä oon pidempään miettinyt, mä oon 10 vuotta asunut Porissa nyt, että nähty, tosi ihanaa, mutta nähty, niin että mä haluaisin muuttaa Tampereelle. Ja nyt sitten tuli se, että kun sai vähän mietiskellä, että nyt tää ei koskaan, niin mä tosiaan irtisanouduin ja myin kämpät ja panin kamat varastoon Tampereelle ja näin. Ja sitten vielä ajattelin, että no, haetaan nyt kerran elämässä johonkin tämmöiseen tosi TV-juttuunkin. Ja nyt kun saisi sitten sattu pääsee, niin mennään tämän kautta nyt sitten johonkin uuteen. Millaisia asioita sä toivot, että sä pääset kokemaan BB-talossa? Tapaamaan ihan ensimmäisenä, niin tapaamaan niitä huikeita tyyppejä. Sä oot nähnyt jo niitä, ne on varmaan ihan mielettömiä. Ja sitten niitä kaikkia kivoja tehtäviä ja muita. Siis mä oon katsonut yhden jakson tämän 15 vuoden aikana BB:tä, en yhtään enempää ikinä. Niin tietenkin tiedän, mistä on kyse. Mutta jännä lähteä nyt katsoa, että mistä ne kaikki on puhunut nämä vuodet. Sä oot aika silleen erikoisessa tilanteessa, että jos sä oot yhden jakson 15 vuoden aikana katsonut ja sulla on kuitenkin ihmiset sanonut, että sun pitäisi mennä sinne, ja nyt sä oot sitten menossa. Kyllä. Sä oot kyllä sitten aikamoisen kokemuksen. Kyllä. Käytän läpi. Mä haluan nyt semmoisen kokemuksen, mitä ei rahalla saa. Ja nyt semmoinen on varmasti luvassa sitten. No mitäs nämä sun Instagramin nämä huumoripitoiset videot, mitä sä oot tehnyt, niin tää varmasti tuo myöskin näkyvyyttä, niin kerrotaan nyt sitten kaikille, että millä nimellä sun huumorivideoita voi käydä katsomassa? Saako sen sanoa, pitääkö nyt kysyä tuolta? Kyllä varmasti Instagramin saa
sanoa? No siis mun puolesta, meidän puolesta se on ihan ok, että saat sanoa, joo, koska nämä haastatteluthan menee kato julkivas sen jälkeen, kun sinä oot jo talossa. Niin. Joo, eli Paula Lujala nimellä löytyy mun Instagram. No mitäs toivot sä, että tämä tuo sulle hirveän määrän uusia seuraajia, sit kun sä poistut talosta, niin sit sä näet, että sulla on tullut yhtäkkiä kymmeniä tuhansia seuraajia lisää. Niin mikä oli kysymys, että ootanko sitä? Toivot sä, että VP tuo sulle myöskin sit tuo somen puolella lisää näkyvyyttä ja seuraajia? Joo, toivon. Totta kai se nyt on mikään päämäärä, mutta miksei, hauskaa. Onhan se kivempi tehdä jotain hauskoja juttuja, jos niitä mahdollisimman moni katsoo. Hmm. Kiehtooko sua jollain tavalla julkisuus? Kyllä, mä niin hyvin tiedän ne varjopuolet, mitä tuolla seuraa, miten ihmisistä jutellaan, netti kiusataan kaikkea ja lähipiirissäkin nyt on ihan vähän julkisuuden henkilöitä, niin se on vähän kaksipiippunen, että kyllä mä sen vartin voin tästä ottaa, mitä tästä tulee, mutta ei ole mitään Seiskan bileisiin. Mä voin kerran tulla sinnekin ja haluan tulla, mutta ei ole tarkoitus ruveta siellä ravaamaan niin kuin joka kuukausi. Ja mitä asioita sä toivot, että mahdollistaa sulle, sit kun kaikki on ohi? Kyllä, siis olen mä teatterikoulussakin käynyt yhden vuoden nuorempana, että kyllähän mä tykkään esiintyä, saa ihmiset nauramaan, olla esillä, niin kyllä mä oon sille avoin, että tämä saattaisi jotakin tuoda harrastusta tai jotain pikkukeikkaa, jopa ammatin tämä keikka, että kyllä mä oon ihan avoin sillekin. No, jos sä mietit, siellä on hirveä määrä tosi erityyppisiä persoonia ja henkilöitä, niin minkälaisten ihmisten kanssa sä tuut parhaiten toimeen ja millaisten ihmisten kanssa sä et vaan yksinkertaisesti tuu toimeen? Ehkä mä eniten tuun kuitenkin toimeen puheliaiden ihmisten kanssa, hauskojen ihmisten kanssa, räväköiden, semmoiset, jotka on myös vähän yllätyshulluja ja lähdetään juttuihin mukaan ja idearikkaiden ihmisten kanssa. Ja just niiden oman tien kulkijoiden kanssa, miksi koen itsenikin, niin mä suuresti ihailen semmoisia ihmisiä ja älykkäitä ihmisiä. Mä voin kuunnella niin kaikesta tekniikasta ja filosofiasta ja maailmankaikkeudesta, niin kaiket illat, jos joku mulle kertoo. Että semmoisten kanssa mä tuun hyvin toimeen. Ja sitten kenen kanssa en tuu toimeen. No tuskin sanon, että yhtään semmoista jotain inisiä valittajaa on, mutta kenen kanssa mä en tuu toimeen? Tuo on paha. Mä tuun toimeen kaikkien kanssa, mutta eihän nyt ylimpiä ystäviä nyt varmasti kaikkien kanssa sitten ollut. Tuo on paha. Mä en osaa sori oikein tuohon. Nyt kun sä oot menossa tuonne BB-taloon, niin oot sä miettinyt sitä, että miten paljon saattaa tulla sitten kuitenkin semmoinen olo, että alkaa kaivata ihmisiä, jotka on talon ulkopuolella, ja että miten niistä tietyistä ikävän tunteista pääsee eroon? Musta tuntuu, että 3 kuukautta on kuitenkin niin lyhyt aika, ja sitten tietää, että sitten pääsee heti kaikkien kanssa taas, niin mä en jaksa uskoa, että tuosta tulee minkäänlaista ongelmaa. Ja mä oon täällä Porissa asunut jo itsekseen 10 vuotta, niin enhän mä nyt ketään näkään ystäviä ja perhettä kuin muutaman kerta vuodessa, niin ihan normi loppuvuosi. No, mä voisin vielä kysyä semmoisen, että mikä on ollut sulle joko yllättävin tai tämmöinen, jos sä sanoit, on yllättävin tai erikoisin asia, mitä sä oot tehnyt elämässä? Yllättävin tai erikoisin asia, mitä mä oon tehnyt elämässä? Se on joko tää Porin muutto aika yhtäkkiä salamarakkauden perässä, tai sitten kun mä lähdin juomaan valko-venäläistä ennätystehtaaseen ja voitin koko kauden. Jompikumpi näistä, haluatko kuulla toisesta enempää? No, vaikka molemmista. Joo, no yllättävä tuli silloin 10 vuotta sitten, kun mä
rakastuin porilaisen miehen ja muutaman viikon tuntemisen jälkeen niin joo. Siis muutin tänne, ostettiin kämpät ja kaikki mentiin naimisiinkin, tehän saatte kaikki selvitä. Niin tota, näin. Ja oltiin me sitten niin kuin kaikki tämmöiset suuret rakkaustarinat, jotka alkaa yllättää, niin pari vuotta. Ja sitten tuli se ero. Mutta se oli aika yllättävä kyllä, joo, sukulaisille ja kaikille. Et mä lähdin ihan muutama, kahden viikon tuntemisen jälkeen irtisanoin itteni ja myin kämpät. Kaikki Oulussa ja lähdin Poriin. Mutta se oli mun elämän paras juttu. Mulla on nyt ollut hyvä elämä siellä ja se oli tosi jees. No, tossa on kyllä, siis onhan tosi mielenkiintoinen. Mutta sitten taas toisaalta eipä voi ikinä kukaan sanoa, mikä on oikein tai väärin. Että miten kauan pitää tehdä jotain ennen kuin voi tehdä jotain toista juttua tai muuta. Että mikä siinä? Joo, se oli, joo, 2 viikkoa oltiin tunnettu ja sitä meni 4 viikkoa, että astui irtisanominen siellä voimaa ja myin kämpää. Eli 6 viikon kohdalla mä muutin tänne Poriin. Oletko sitten enää missään tekemisissä? Ei missään. Ei ole mitään pahaa verta, mutta ei ole vaan vuosina työttömyyttä. Niin. No, mitäs tämä sun ennätystehdas homma? Niin joo, se oli 09, kun tota, mä oon ihan kova juomaan valko-venäläisen pillillä ollut aina semmoinen aika nopea. Niin sitten tuli se ennätystehdas, niin mä ajattelin, että lähetänpä tuonne. Lähetin videon ja pääsin sinne ja siellä join sitten, se oli mun 8. varmaan siinä lähetyksessä, kun nehän antoi lämpiön kaikille, niin kun saa harjoitella. Mä sain valko-venäläisen tekovehkeet, muut sain, mikä niiden temppu olikaan. Niin 7 mä siinä join ja sitten kävin juomassa sen 8. lähetyksessä ja lähdin junalla Ouluun. Ja silloin mulla oli sinne aika suosittu fitnessblogi, niin tota, mulla oli paljon seuraajia, niin ne äänesti mut voittoon, oman jakson voittoon. Sitten tuli se finaali, jossa oli 10 meitä ja kaikki 9 muuta oli niinku oikeita tempuntekijöitä. Niin mä sain 33% äänistä vielä finaalissa. Ja oliko se MTV3 silloin, ne ei ikinä tiennyt mikä niihin iski. Ne muutti puhelinäänestykseksi seuraavana vuonna, että oli nettiäänestys. Kaikki mun, ei ne nyt fanit, on lukijat, äänesti mut voittaa. Ja tota, Las Vegasin matkat 2 viikoksi ja siellä mä menin muuten naimisiinkin sen Pori-tyypin kanssa. Ja siellä voittoreissulla. Joo. Niin tota, joo. Mut sit se, jos te katsotte jostain, niin ei jaksettu virallistaa sitä, niin mentiin sitten Porin maistraatissa uudelleen. Mutta mä oon varmaan kuule useassa naimisissa, jos mä menen sinne. Me haettiin Cityhallista kaikki ne laput ja muut, eikä sitä ole ikinä ilmoiteltu sinne. Mutta siis toisaalta on hauskaa, että nämä, mitkä sä sanoit, että mitkä on ollut sun elämän erikoisimpia ja yllättävämpiä juttuja, nehän nivoutuu tavallaan sitten. Joo, totta. Tämä oli kyllä mielenkiintoinen. Kiva. Ja nyt mä toivotan sulle ihan super paljon tsemppiä, kun sä lähdet tuonne BB-taloon. Mä toivon, että sä nautit kaikesta, mitä siellä tapahtuu, ja että se on sulle ikimuistoinen kokemus. Joo, kiitos ja paljon. Me varmasti nähdään sitten, kun sä tulet sieltä takaisin. Joo, hei, jotain pientä yhteistyötä sitten, varsinkin jos kun mä voitan, niin soitellaan. Kyllä, ehdottomasti. Yes.